No niin, homma jatkuu. Sitten jonkun aikaa laittoi, mutta taas rupesi tulemaan ongelmia. Kun ne auki, niin sitten se oli taas tämän näköinen. Eli selkeästikin näyttäisi, että tämä toinen pyörä on niin kuin vinossa. Silloin sitä yritin korjata oikaisemalla tätä kääntämällä, mutta se on sitten vääntynyt taas jotenkin. Mikähän siinä nyt sitten oikein oli. No kun katsoo tää levyä, niin se huomasi, että tää tappi oli niin kuin vähäsen siinä vinossa. Eli tää, mihinkä se ruuvi tulee, jonka tulee tuo, niin se ei ole niin kuin suora. Vaan tää on tästä niin kuin taipunut ja tää on aika pehmeitä ainetta. Tää on tämmöistä jotakin messinkiä tai mitä lienee, jota on kromattua. Se antaa periksi. Ja nyt se tosiaan näkyy tästäkin kuvasta, kuinka ne ei ole niin kuin suorassa. Ja tämä on sitten siinä yksi niitä perussyitä, miksi tämä homma ei toimi. Tässä käy niin, että kun tämä on näin tällaista pehmeätä tavaraa, niin tämä tuppaa vääntymään niin, että tämä pysyy vähän aikaa kuosissa ja vähän aikaa sitten taas ei. Ja nyt sitten sellaisen tempun tein, nyt siitä ei tullut tuo kuvaa, mutta se on toistaiseksi toiminut sillä nyt sitten taas, kun tässä on tämä holkki, niin tuosta päästä vähän viistin sitä sillä lailla, että se tulee paine sille rullalle, että se asettuu se ruuvin paine niin kuin tolle reunalle, jolloin se pyrkii niin kuin vääntymään enempi tohon suuntaan. Ja se pysyy nyt vähän paremmin suorassa. Se on toiseksi auttanut sitten, eli silloin nämä niin kuin tämä on yläosastaan lähempänä. Nythän se käy niin, että se ottaa tätä rattaasta tätä alalta kiinni ja tähän jää silti välystä. Ja tässä on sellainen perusongelma, että nämä on liian pehmeitä tavaraa niihin voimiin nähden. Ja tässä ei ole kun tuo yksipuolinen veto, eli mietin sellaista ratkaisua jatkossa, että vaihtaisin nämä ruuvit sellaisiin pultteihin, pisempiin jenkatappeihin, jotka tulisi tästä läpitte, ja koppaan sitten reikä, siihen koppaan tähän reikä ja toiseen tänne vähän pisempi reikä, ja sitten tähän päälle joku jousi, joka vetäisi näitä yhteen tältä puolelta niin, että kun ne on lukitussa asennossa, se olisi käännettynä siihen, että saisi tuen, eli nämä ei pääsisi pakenemaan sitten myöskään tätä toiselta puolta. Se varmasti pukisi sitä aika paljon. Mutta tämä saattaa olla sinänsä turhaa, että nyt on uusi pursutin tulossa itse asiassa jo postissa, että pitääpä hakea varmaan, joka tuli takuuseen. Tämähän on tämän vanhan version ongelma, että uusissa malleissa tämä on niin kuin korjattu, että oli vanhaa sarjaa tämä mun koneeni, niin sen takia siinä oli tämä viallinen tämä pursutin, jossa tämä ongelma on, mutta siinä olisi varmaan tuommoinen ratkaisu kyllä se rakenteellinen, jolla sitä voisi parantaa vielä. Tämmöisiä ratkaisuja. Jaha, jos tässä vähän yhteenvettoa tämän pursuttimen ongelmasta. Eli tosiaan hän lähti tästä problematiikasta, että nämä rullat ei mene riittävän lähelle toisiaan. Siinä oli syynä se, että tämä pelivara oli tässä säätimessä liian pieni. Se ei mennyt perille asti. Siinä kuulassa kyllä oli pelivaraa, eli se antaa kyllä painetta pisemmälle, mutta ei vaan mennyt. Se oli niin kuin jonkinlainen mitoitustoleranssiongelma. Se on se yksi ongelma. Yksi oli tämä
paine puuttu, paine jäi pieneksi. Siinä oli ratkaisu, oli sitten viilaus. Eli otettiin täältä pois näistä, jolloin saatiin menee lähelle. No sitten tuli se toinen ongelma, oli, että tässä oli se vetoratas, niin tämä otti kiinni. Se oli sitten kakkonen, vetoratas hankas kiinni. Vetoratas hankasi kiinni. Ja siinä oli sitten taas viilaus. Ratkaisu. Se otti kahdesta kohtaa, se otti täällä siihen kopan pintaan ja sitten se otti täältä reunasta siihen runkoon. No sitten tuli kolmas ongelma, huomattiin, että tämä alusta taipuu. Ja tämä taipui ja nyt sitten se aiheutti sen, että kun tässä on nämä rullat näin ja tässä on se alusta, täällä on se tapit, tulee täältä näin, niin nämä tapit menikin vähän niin kuin vinks-vonks tänne päin. Varsinkin tämä toinen tappi, kun siellä oli vähän muutakin välystä vielä. Ja ne ei sitten ollutkaan kohdakkain, vaan ne rullat oli niin kuin tällä lailla korostettuna näin päin toisistaan kaukana, jolloin jäi iso välys. No, siinä oli ensimmäinen yritys, että taivutetaan takaisin. Se auttoi jonkun aikaa, kun tätä oli väännetty, mutta kun se on siellä puristuksessa siellä välissä, niin sehän oikeni eikä toiminut. Sitten oli toinen ratkaisu on, että kun tässä on ne tapit siinä alustassa tässä näin, siihen niin kuin stanssattu tai mitenkä ne on ne jenkatapit, jonka tähän päälle tulee sitten se rullalaakerinsa kanssa tähän päälle, niin tästä sitten pikkusen näin päin viilaus, ja siinä oli sitten se viilaus taas ratkaisu. Siitä vähän viilattiin, jolloin tämä välys, mikä tähän laakerin kiinnitykseen tulee väistämättä, kun se laitetaan, niin se pyrki painaa sen välyksen täältä kiinni, jolloin ne välykset oli tuonne päin, jolloin se meni paremmin suoraan. Ja sillä se tuntui pelaavan taas jonkun aikaa. Ja mutta tässä sitten varmaan se lopullinen ratkaisu olisi se, että tälle pitäisi saada niin kuin molemminpuolinen tuki, eli täältä pitäisi laittaa läpi tapit ja tänne joku, joka sitoo ne myöskin täältä yläpuolelta, jolloin ne olisi ohjattu molemmilta puolta ja rullat, niin ne ei pääsisi muuttumaan. Tai sitten se, mitä valmistaja on tehnytkin, eli kovempi materiaali. Se on varmaan siinä eri materiaalia. Se niin kuin ratkaisee tietenkin tätä ongelmaa myöskin. Mutta näin loppuviimeksi nämä ongelmat, mikä tässä oli, niin menee näihin mitoituksiin, toleransseihin ja sitten tähän materiaalin pehmeyteen, materiaaliin, mikä tuossa on, että sellaisia ongelmia siinä oli.